Tuolta tulee hyvä käppi. Kukaan toki tällä. Hoida pyörä. Pyörä! Pyörä! Mennään vaan, keskitytään omaa 6-6 on vauhti hyvä, että hienosti. Tikkaan takaisin siinä 150, nyt on ei vastaa mennä mitään. 150 6,5 vauhti, tosi hienosti äsken. Tää menee päästöön. 6,4 nyt keskitytään 6,5. Lunaa riski vähän. Nyt on ihan just. Nyt mennään. 3, 2, 1 ja pyöritään. Eli 1. Vielä 3. 4-3 pysyy, ei vieläkään tuo vauhti. 4-5, 4-6, 4-7 kiihtyy pikkuhiljaa, voi tikkaa pikkuhiljaa enää. 4-8, 4-9. Tappa. Menet yli säkällä vindi eteen, mut ei. Aha, siinä. Otetaanko varmuuden vuoksi? Ettei nyt pitää Luna heitti vaan noin tapaa eteen. 5-8. Tappa liivaus siihen eteen, vaikka mä en pekka. Oota. Liivaus. Mä huudan hetsaa. Laske mulle! 4, 3, 2, 1. Joo, mennään! Ja mennään ensin. Päästä merkille. Päästä. Mennään merkkiä. Mene. Eipä saa vähän laskea. Saa vähän laskea. En uskalla, kun meillä on päällä! Siitä tullaan. Tule sukan vaara! Ei auki. No mut nyt mennään vaan loppuun ihan just. Mattia. Onko kielto? 2, 4, Yläke. Kootti, ohjaa friski. Joo, nousevaa. Ehti vetäisi alla. Anna vähän löysää pintapalleen. Mene mittot. Nähdään ohjat ja... Joo, Harvi lasket. N. Y. Mene ja laske. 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 Riski sisäpaikka. Näin. Siinä. Alla. Kirjoittaa. Vähän. Kolme venettä. Otatko kovostaa? Mä sanoisin. Ottaa kulmaa ulos. Mulla on. Koska? Ei vielä. Mä oon joku. Okei, aina. Laskee, Jaapo nyt. Ylhäällä. Hei, täällä on joku meren. Ei lähdetä kyllä. Mut ei pitäis tehdä nyt. Joo, kiinni. Vapaata tuolla takana. Joo, kiinni.